Tän. Man bor taim. Det mun sihki YouTube ja Facebook. No. Minkä ähtselegaa siihen? Oi. Misle jätna. Eivät jäätti. Tää kuuluu meni etsään. Kyllä etsään hien. Oja, tekalle. Online. Vää garraje näin bedin. Päälläkin satteenu garraje. Mä en tiedä. Haalle lehkemältä. Tee. Täältä kähtsti nummeri vähän kaska. Ja teemin te vainet. Meina mun se internet. Muutoin tuo ajamaan huipuorista. Aivan hyvin. Ei mikä tahti aavoi oftan mandariini. Aavoi mandariini. Ootako älket. Nimissä 2 minuuttia oli jorkkiasta tämän stream. Ja tämä vasta muistella mun se internet. Minun mulla on ruuttera täppä. Tää täppä muuta puolien. Mun internettä pohtaa puolien tuoppa. Källaris. Tieppä täppä pohtaa. Tieppä. Källarista pohtaa mun internettä. Minä oot spellakut. Minä vaihkoa kotan streamaan ukarlaisen. En tuolla tällä lohko, mun se ei syntynyt. Tää vain, että oli tuulun tän sähpän, okei. Tässä vähän sähpän on niin, Input täällä. Okei, mun huivulla katsoa sähpän lehkemä, Tuulen. Ja niin on vettin tuossa DPI. Niin, katsotaan porra. Minä saattelaisin, että tuossa on DPI. Sähpäin stokkaa eikäkään nippaa, me sähtän, kun sähtän on niitä. Helporri, joo. Tää mä olen vähän spellän. Tuulena jo, mä en tännu häijys internettä. Vertin kesti Twitch baktu kesti läkat. Mä käydään läjä streama Twitch baktu. Läkä juuri oli heittää stream. Läkä juuri oli heittää stream. Että ei toimu ive hääkin. Läkä Twitch mille vas. Tein var tiskat. Tein var siskat. Tuulena jo. Miniskatin. Dahka nää. Mä oon niitä häykääkin tätsyt. Tänään käy ehkä mun internet.
No, valborgit. Joo. Niin, mä en tehnyt tätä. Mä en tehnyt mein. Muistelen mun, että mä näen hui heijoit. Tuulena. Mintä vet vähäs vuodet. Mä ehkä mä tiedän tehdä stream.